Tavoitteena on, että dopingvalvonta on tiivistä yhteistyötä eri toimijatahojen kanssa. Teemme yhteistyötä lajiliittojen kanssa, urheilijoiden kanssa, urheilijoiden tukihenkilöiden kanssa. Ja yhteistyö on todella sujuvaa. Meidän urheilujärjestelmässä toimivat henkilöt suhtautuvat ammattimaisesti tähän työhön. Testaus on muuttunut oikeastaan koko ajan parempaan suuntaan. Että ensinnäkin testaamista tehdään varmasti enemmän ympäri maailmaa. Ja sitten myös nämä testaamismenetelmät, että miten testaajat toimii ja se testitilanne, niin se on myös ollut koko aika ammattimaisempaa. Ja se on nimenomaan meidän urheilijoiden etu, että sitten koko ajan tätä urheilua saataisiin puhtaammaksi. Testit tulee aina urheilijalle yllätyksenä. Niistä ei kukaan tai mikään taho saa tietoa etukäteen. Sitä testitilannetta ei todellakaan tarvitse pelätä. On tottunut siihen, että joka kerta kun jotain lääkettä syö tai jotain lääkärimäärää, niin se katsotaan mitä siinä on. Ja se on niin kuin rutiininomaista itselle, että tietää todellakin mitä omaan suuhunsa laittaa. Itsellä on semmoinen käsitys, että ei semmoisia vahinkoja voi sattua, että sä jotenkin vahingossa pistät jotain kiellettyä ainetta suuhusi. Tavoitteena on puhdas urheilu, se, että kaikilla kilpe- ja huippu-urheilijoilla on mahdollisuus osallistua toimintaan omaa terveyttään menettämättä, eettisesti kestävällä tavalla ja siten, että he uskovat myös kilpakumppaneittensa puhtauteen.